Moi taas ja hyvää alkanutta uutta vuotta kaikille. Mä ajattelin tässä, että nyt olisi hyvä aika kuvata pitkästä aikaa uusi Q&A-video, eli kysymyksiä ja vastauksia video. Siitä on jo tovi, kun olen edellisen videon tehnyt. Ja tavalliseen tapaan mulla on täällä puhelimessa nämä kysymykset, eli mä luen täältä puhelimesta nämä kysymykset ja vastailen niihin sitä mukaan. Ja vähän keppariaiheista rekvisiittaa täällä. Mulla on mun 3 omaa heppaa, eli Jupi, Poju ja Tuikku. Otin ne tuohon taustalle, että saadaan edes vähän jotain niin kuin keppariaiheesta tähän ruudulle. Ja mä oon taas tavalliseen tapaan vähän jaotellut näitä kysymyksiä, eli eka tulee aika paljon näitä niin kuin keppareihin liittyviä kysymyksiä, eli mä oon nyt laittanut kaikki samaan, että niin kuin keppareiden tekemiseen ja yleisesti keppareihin liittyvät kysymykset, jotta mä en ole niitä jaotellut 2 eri kategoriaan enää. Sitten on muutama YouTube-aiheinen kysymys ja lopuksi tulee muita kysymyksiä, jotka liittyy niin kuin aika pitkälti niin kuin muuhun. Mutta ei muuta kuin aloitellaan täältä. Ja ensimmäinen kysymys on, että montako kepparia mä oon tehnyt niin kuin koko mun harrastuksen aikana. Ja tällä hetkellä luku on 418, jotka mä oon siis tehnyt alusta asti täysin itse. Sitten on, että montako heppaa teit vuonna 2022, eli viime vuonna. Ja mä tein vain 21 heppaa. Mä en muista, että koska mä viimeksi olisin tehnyt noin vähän heppoja. Muistaakseni viime vuonnakin oli kuin 58 ja aika lailla edellisvuosina on ollut niin kuin jotain 50-60 suunnilleen mitä on tehnyt, mutta tänä vuonna tuli tehtyä vain 21. Aika pitkältä se on ton harjoittelun takia, koska mä olin kesällä tosiaan nyt tuossa mun toisessa harjoittelussa, joka siis kuuluu tähän mun koulutukseen, niin olin suunnilleen 5 kuukautta työharjoittelussa tuossa kesän aikana lähinnä. Ja se oli tosiaan siis Etelä-Karjalassa toisella puolella Suomea. Niin mä en ihan hirveästi ehtinyt tai jaksanut siellä sitten tehdä heppoja. Toki jos mulla oli tullut joku tilaus, niin sitten mä saatoin ottaa sen mukaan ja tehdä sitä siellä, jos mä olin useamman viikon siellä peräkkäin. Mutta ehkä taas tänä vuonna vähän enemmän, riippuu vähän mitä vuosi tuo tullessaan. Tuohon edelliseen vähän liittyen, että kuinka monta heppaa myyt viime vuonna, eli 22 vuonna, niin myyntiheppoja noista 21, mitä mä tein, oli 15, eli tilareita oli vain 6 kappaletta. Sitten seuraava kysymys on, että mihin sun tekemään heppaan olet eniten tyytyväinen? Ja no niitähän on aika monta, mihin mä oon tyytyväinen, mutta nyt ensimmäisenä tällä hetkellä tulee mieleen, ja mitä tässä on, niin kun tämän kysymyksen sain, niin aloin vähän ajattelemaan, niin se on, en muista minä vuonna tehty, mutta kuitenkin sellainen tummanruskeasta karvakankaasta tehty hevonen, jolla on sitten sellainen rengastähti, jossa oli muistaakseni piirto, eli rengastähtipiirto, miksi sitä sitten kutsutaan, mutta mä laitan kuvan tähän näytölle. Niin toi on mun mielestä ehkä semmonen, mihin mä oon niin kuin hyvin pitkään ollut eniten tyytyväinen. Sitten ootko tyytyväinen sun itse tekemiin heppoihin? Ja pääsääntöisesti kyllä olen tyytyväinen. Välillä on jotenkin sellaisia, varsinkin velpohepat, että on jotenkin hirveän niin kuin vaikea jostain syystä tehdä se hevonen, koska velpo ei ole mikään helpoin kangas työssään ja sit välttämättä jotenkin et ole siihen lopputulokseen tyytyväinen jostain syystä, vaikka siinä ei periaatteessa ole mitään vikaa. Niin kyllä sellaisia tietysti on välillä, mutta pääsääntöisesti kyllä olen tyytyväinen tekemiini heppoihin. Mistä lähti innostus heppojen tekemiseen? Ja no, mä oon keppareita harrastanut aika kauan. Silloin lapsena tietysti oli kaupan keppareita, mutta sitten totta kai haluat lisää niitä, niin silloin tein niitä sukkakeppareita ja sitten koitettiin äidin kanssa tehdä sitä yhtä kangasheppaa. Mutta ehkä niin kuin suurin innostus siihen lähti silloin, kun mä tapasin Hileen. Niin se oli semmonen niin kuin eka kaveri, joka oikeasti osasi tehdä kangasheppoja ja se aika paljon sitten opetti myös mua. Niin siitä sitten lähti, kun oli toinen aktiivinen kaveri, joka harrasti keppihevosia ja myös teki niitä, niin siitä sellainen isompi innostus sitten lähti. Ja siitä alkoikin mun niin kuin aktiivisimmat harrastusvuodet. Ja aloin silloin tosiaan tekemään paitsi itselle hevosia, myöhemmin myös myyntiä ja sitten tilareita lopulta. Seuraavana lempi- ja inhokkivaihe kepparin tekemisessä. Varmaan edelleen lempparivaihe on toi harjan tekeminen, mutta tykkään myös täyttämisestä tosi paljon. Tai no velvoheppain täyttämistä ei niinkään, mutta karvakangas- ja friisiheppain täyttäminen on ihan kivaa. Inhokkivaihe on sitten varmaan silmien ja sierranteen tekeminen edelleen. En tiedä mikä siinä on, ne on suht helppoa tehdä, mutta jotenkin et saa niinku aikaiseksi juuri ikinä tehty ja se on jotenkin tosi rasittavaa se leikkaaminen. Ja sitten jos leikkaat vähän väärin, niin sit sun pitää leikata uudet ja en tiedä, se on jotenkin semmonen tosi rasittava aihe, ollut inhokkivaihe hyvin pitkään jo. Miten päätät sun heppojen hinnat? On paljon kysytty kysymys ja se tuli myös tällä kertaa.
niin heppojen hinnat määräytyy sen perusteella, eli eka mä lasken materiaalikulut, eli kangas, lanka, sitten silmiä sieraimia mä käytän niinku huopaan. Ja sitten jos tarvii tehdä jotain niinku väritystä, esimerkiksi pakurikakuviointia tai tiikerinkirjaava tällaista, siihenhän joudut kuluttamaan niinku tusseja. Mä käytän pro-markkereita ja press-markkereita, ne on aika kalliita tusseja ja yleensä yhteen heppaan menee 1 tussi vähintään, riippuen siitä kuinka iso se väritys on. Niin sen perusteella lasken materiaalikulut ensin, että paljonko kuluu heppaan ja sitten tietysti vähän niinku ompelulankaa ottaa huomioon siinä. Ja sitten tietenkin lasketaan työtunnit. Sen perusteella on vähän arvioinut sitä niin kun työtunneista tuntipalkkaa itselle, että ei mun kannata tehdä niin kuin, että mä tienaan euron tai 2 euroa tunnissa, eihän siinä ole mitään järkeä. Niin tosiaan materiaalikulujen ja työtunteen perusteella määrittyy hevosten hinnat. Seuraava kysymys tähän liittyen on sitten, että paljonko sun hepat maksaa, niin tänä vuonna mun normaalikokoisten heppojen hinnat lähtee 100 eurosta. Sitten noi pikkuponit on 60 lähtöhinta ja miniponit on 40 lähtö. Niin ja sitten vielä tähän, että miten mä päätän heppojen hinnan, niin yksittäisten hevosten hinnan mä päätän tietysti sille, että mistä kankaasta se on tehty. Jos on tehty velvoasta, velvo on arvokkaampi kangas, niin sitten tietysti se hevonen maksaa enemmän. Ja sitten jos sillä on jotain isoja tai monimutkaisia merkkejä, niin se on kalliimpi. Sitten jos harjalanka on mohairia, villalanka on ihan perus ja halvempi lanka, niin mohairista tulee lisähintaa ja vähän harjan pituuden mukaan. Sitten tietysti jos on jotain kirjavuutta tai kuviointia, tummennoksia, niin ne kaikki lisää hintaa. Eriväriset silmät, herasilmät, ruskeapohjaiset silmät, jotain tällaista, niin kun kaikki tällaiset hevosen yksityiskohdat lisää sen hintaa. Jotta periaatteessa sen mukaan mitä niin kun työlämpi tai vaikeampi hevonen on tehdä, niin sitä kalliimpi se myös on. Koska siihen kuluu jo heti enemmän materiaalia ja myös työtunteja. Sitten tulee näitä lempparikysymyksiä muutamat, eli lempivaruste. Varmaan niin kun, jos pitää nyt spesifioida, niin Pojun hakkamoret on mun lempivaruste ja ehkä muutenkin keppareilla tykkään tosi paljon hakkamoren suitsista. Mutta jos pitää määrittää, että mikä on mun lempivaruste niin tehdä, niin varmaan joku hyvin yksinkertainen. No riimunnalut on tosi kivoja tehdä, vaikka ne onkin niin yksinkertaisia. Ja en tiedä, sit varmaan joku perussuitset, jonkun turvaremettömät, joku toiset helpot. Sitten kysytään erikseen lempisuitsimallia. No mä vastasinkin tuohon edellisessä kysymyksessä, eli hakkamore. Mutta jos pitää määrittää, mikä on lempisuitsimalli tehdä, niin se on varmaan ne enkut. Niin ja sitten mä tykkään toki sidepull-suitsista aika paljon. Eli Tuikolla on täällä tällaiset sidepull-suitset, nehän on kuolaimettomat suitset, niin niistäkin tykkään aika paljon. Seuraavana on lempparikangas tehdä hevosia. Se on ehkä tällä hetkellä karvakangas. Se on mulla hyvin pitkään ollut fliise, mutta jotenkin mä oon nyt alkanut tykkäämään karvakankaasta ehkä jopa enemmän kuin fliisestä. Se on ehkä ylipäätään nyt ainakin tällä hetkellä sellainen lempparikangas ylipäätään keppareissa ja niin kuin hevosten tekemisessä. Ja sitten inhokkikangas taas on velvoa. Se on, no riippuen vähän velvoasta, että se on ihan kivan näköinen hepalla, mutta mä en oikein ikinä tykännyt velvoa hepoista. Ja varsinkaan en tykkää niiden tekemisestä, se on jotenkin ihan hirveän työlästä. Ja tosiaan kun se kangas ei ole mikään helpoimmasta päästä työstään. Ja jos tulee joku pienikin virhe, niin se näkyy hyvin helposti siinä kankaassa ja sitten joudut tekemään uudestaan jotain vaikka ommelta. Niin en tykkää velvoista sen takia, että mieluummin teen karvakangasta tai fliisestä sitten. Keppareilla ratsastamiseen liittyen tuli aika monta kysymystä. Ensimmäinen on, että miksi et enää ratsasta keppareilla? Niin, no mä oon 23-vuotias, täytän tänä vuonna 24. Niin mulla ei mielikuvitus enää ollenkaan riitä siihen ja mä en kehtaa ratsastaa. Mä en oo vuosiin enää kehdannut ratsastaa keppareilla, koska tietenkin ulkoapäin tulee sitä painetta, että niin kuin esimerkiksi 16-vuotiaana, että ei ton ikäisen enää pitäisi ratsastaa keppareilla, niin sen takia mä oon about niihin aikoihin sitten lopettanutkin ratsastamisen, koska en mä enää kehdannut ja niin kuin mielikuvitus alkoi loppua, että mulle itselle se oli sellaista niin kuin keppijalkojen välissä juoksemista tyylillä, niin sen takia nyt en oo ratsastanut keppareilla. Sitten tähän liittyen seuraava kysymys on, että voitko vielä joskus mennä ratsastamaan keppareilla? Ja mulla on tähän yksi videoidea nyt ollut pari vuotta jo mielessä, katsoa, että milloin saan sen toteutettua. Niin todennäköisesti ehkä vielä joskus näette, kun mä ratsastan kepparilla. Mutta siis semmoista, niin kun, jota alkaisin aktiivisesti taas ratsastamaan, niin en hyvin epätodennäköistä, että ikinä alkaisin enää niin kun aktiivisesti ratsastaa keppareilla tai edes niin kun satunnaisesti. Ja tähän liittyen vielä, mihin lajeihin olit painottunut, kun vielä ratsastat keppareilla.
Se vähän vaihteli, että ehkä niin kuin alkupuoliskolla, no silloin hyvin niin kuin pienenä, ehkä enemmän lapsena tuli maastoiltua tosi paljon ja sitten aktiivisten vuosien alussa menin tosi paljon esteitä ja sitten ehkä niin kuin loppuvuosina menin koulua tosi paljon. Et enemmän niin kuin siis, jos pitää sanoa, niin englantilaistyylisen tai klassiseen ratsastukseen, että länkkäämä on jonkun verran mennyt, mutta ei se ollut niin kuin se mun painotus. Ja sitten koko tallin painotus oli hyvin pitkälti niin kuin natural horsemanship, eli luonnollinen hevosmiestaito. Niin kuin siltä pohjalta lähdettiin, jota käytiin niin kuin kuolemattomia suitsia ja kaulanarvoa tällaista. Muun muassa silloin heppojen koulutuksessa käytiin myös näitä juttuja, maastakäsittelyä sun muuta. Sitten viimeisinä vuosina päätin myös jokaiselle hevoselle erikseen painotuksen. Eli mulla oli esteheppoeläinen hevosia, olisiko peräti kenttähevosta, kouluhevosta, tällaista. Mikä on parhain muisto keppareiden kanssa? Tähän on ihan älyttömän hankala sanoa mitään yhtä tiettyä tai edes 2 tai 3. Mulla on tosi paljon hyviä muistoja keppareiden parissa, mutta varmaan parhaimmat muistot on joltain leiriltä, eli leirejä, joita mä oon pitänyt ehkä toiselta leirikesältä. Se oli jotenkin niin kuin eka sellainen kunnollinen leirikesä, että pidin niin kuin täyskesän leirejä ja siellä oli oikeasti niin kuin osallistujakin jo. Ehkä niin kuin yleisesti leirit on ollut sellaisia tosi mieleenpainuvia ja mukavia muistoja. Ja varmaan aika paljon niin kuin kavereiden kanssa olemiseen ja sellaisen niin kuin kepparointiin kavereiden kanssa liittyy nuo parhaat muistot. Sitten kuinka monta hevosta sulla on parhaimmillaan ollut tallissa, entä montako sulla on nyt? No tällä hetkellä mulla on 3 heppaa. Parhaimmillaan olisiko mulla ollut joku 30 tai jopa 40 jossain kohtaa. Keräilin heppoja ehkä sen niin kuin aktiivisen harrastuksen alkuaikoina. Jota silloin oli vielä se ajatus, että en mä tule ikinä myymään mun keppareita, että en niin kuin pysty kuvitellakaan, että myisin keppareita. Niin silloin oli tosi paljon, että niin kuin suoraan sanoen, että keräilin niitä. Joku 30-40 oli ehkä parhaillaan yhtä aikaa niin kuin tallissa. Toki ei kaikki ollut silleen aktiivisessa käytössä. Ja sitten jossain kohtaa päädyin siihen, että aloin myös myymään niitä. Kun tuli semmonen, että okei, ehkä mä pystynkin myymään näitä heppoja. Jotta ei siitä heppomäärä kuitenkaan karannut ihan käsistä. Sitten yksi kysytyimmistä kysymyksistä on, että mistä ostat velboaa, entä muita kankaita ja tukikangasta? Velboaa mä oon viimeiset vuodet ostanut etsy.comista. Se on siis sellainen niin kuin verkkokauppapaikka, jossa on useampia myyjiä. Ja siellä joutuu vähän näkemään vaivaa, että sieltä löytää sitä velboaa niin kuin hakusanojen ja muiden kanssa. Mutta kuitenkin etsy.com, sieltä mä oon kaikki velboa niin nyt ostanut. Ja muun muassa sen takia, koska jos ostat netistä, niin sun pitää tietää kaikki hakusanat ja tällaiset, että sä löydät sitä hyvää velvoa. Niin sen takia mä oon ostanut enemmän niin kuin noita velvoita mulla on varastossa, että siis mulla on ihan myynnissä. Just sen takia, että teidän ei tarvi nähdä sitä vaivaa hakusanoja sun muiden kanssa. Joten muuta pystyy ostamaan sitä velvoa ihan suht halvallakin. Ja sitten muita kankaita. Fleecen ostan aika pitkälti Ahkera-Liisasta. Se on käsityökauppa Laihiolla. Käsittääkseni kotisivuja ei ainakaan vielä ole. Ja sitten Eurokangasta myös ostan fliisejä. Karvakankaita ostan myös Ahkera-Liisasta ja Eurokangastahan löytyy yleensä vaan palalaarista jotain satunnaisia karvakangaspaloja. Ja jos se sattuu olemaan samaa plyysikarvakangasta, mitä mä käytän, niin sit mä saatan ostaa sitä. Ja Ahkera-Liisassa on ihan joitain värivaihtoehtoja myös samaa karvakangasta, niin aina kun loppuu, niin ostan jommasta kummasta paikasta. Mä hyvin pitkään ostin kankaita.comista, mutta se on nyt lopettanut kokonaan ton karvakankaan myymisen jostain syystä. Niin mä en suoraan sanottuna nyt tiedä, että mistä muualta mä saan muuta kuin noita muutamia värejä Ahkera-Liisasta ja Eurokankaasta. Ja tukikankaan ostan ihan Eurokankaasta. Ja usein kysytään, että mitä tukikangasta mä käytän, niin mä käytän ihan sellaista ohutta puuvillasta tukikangasta. En tiedä, onko sillä joku hienompi nimi, mutta Eurokankaaseen kun menette ja pyydätte tukikangasta, niin siellähän on muutamia vaihtoehtoja. On ihan joku sellainen ohut liimakangas, sitä mä en ole ikinä käyttänyt. Ja itse mä käytän valkoista tukikangasta, että mä en ole mustaa tai harmaata kokeillut. No mikrovelvoa en ole hyvin pitkään aikaan ostanut, mutta Eurokangasta siis sitä myös saa. Eli siis mulla on tällaisia niin kuin laikullisia kankaita ja sitten on se yksi pilkullinen, niin Eurokangasta. Ja sitten jos nyt Instagramiin selata sattuu tuleen vastaan jotain, että joku myy vaikka jotain velvoa tai jotain kangasta, mitä mun pitäisi ostaa lisää, niin sitten saatan toisilta harrastajilta myös ostaa. Mut siis pääasiassa Eurokangas, Ahkera-Liisa ja etsy.com. Onko sulla koskaan mennyt loppuun moti keppihevosen tekemiseen? Yksittäisten hevosten tekemiseen varmasti useita kertoja. Just jos on joku, just etenkin velvoa hevosten kanssa, että jos on
jotain takkoa sen hevosen tekemisessä ja joudut monta kertaa purkaa jotain kohtaa ja tekee uudestaan, niin siinä on meinannut moti loppua. Tai sitten joskus ehkä enemmän tuossa niin alkuaikaan, kun aloin tekemään heppoja ja silloin saattoi tulla tosi vinoja heppoja, niin silloin on saattanut ihan niin kuin ylipäätään kokonaan heppojen tekemisen lopahtaa tuo moti pitkäksikin aikaa. Yksittäisten hevosten tekemiseen saattaa moti loppua hetkeksi aikaa, mutta sitten ei ole pitkä aika ollut sellaista, että niin kuin kokonaan heppojen tekemiseen loppuisi moti. Mikä on erikoisin väri, mistä olet tehnyt hepan? Tarkoitetaan varmaan kangasväriä. Mä en ole mitään, tiedättekö, niin kuin värillisiä tehnyt, että olisi joku sininen tai vihreä tai punainen. En ole sellaisia itse tehnyt. Toki mulla oli pari kunnostusheppaa, oli jostain punaisesta velvoista, mutta se oli varmaan semmoinen ehkä erikoisin. Ja sitten alkuaikana on paljon ollut sampakangasta käytössä, niin se oli sellainen niin kuin kellertävän oranssi tai sellainen. Jos löydän kuvia, niin voin tähän laittaa näistä molemmista. Mutta ei ole, tiedättekö, sellaista jotain värillistä tai dinosauruskuvista kangasta ei ole ollut käytössä ikinä. Jotta yleensä tehty ihan realistisista heppaväreistä noi hepat. Ompeletko hepat käsin vai koneella? Nykyään mä ompelen hevoset täysin koneella. Ja hyvin pitkään mä tein silleen, että mä ompelin niin kun tämän kaulan koneella ja sit niin kun, tai no tämän otsankin tästä vielä koneella. Ja sit niin kun nämä suun ja pään muodot ompelin käsin hyvin pitkään. Mutta nyt mä oon sen verran kehittynyt ompelukoneen käytössä, että mä pystyn myös ompelemaan niin kun noi pienet pään muodot ja suun muut tuolta ompelukoneella. Eli on siirtynyt täysin ompelukoneompeluun. Seuraava onkin vähän laajempi kysymys, eli on tällainen kepparien takia kiusaaminen. Onko sua kiusattu ja onko sulla vinkkejä kiusatuille? Mua ei ole sinänsä ikinä niin kuin kiusattu keppareiden takia. Toki lukiossa oli yksi tilanne, että mä en silloin enää ratsastanut keppareilla, mutta kuitenkin tein käsitöinä ja näin. Ja saatoin satunnaisesti ratsastella kavereiden kanssa. Ja sitten mä olin Instagramiin laittanut jonkun kuvan, että me oltiin siinä meidän lähimetsässä kavereiden kanssa ratsastamassa. Mäkin sinne ratsastin silloin. Niin siinä oli sitten tällaisen lukion poikaporukkaan kuuluva, oli täkännyt kaikki muut siinä poikaporukassa olevat siihen mun kuvaan. Ja tää tyyppi sattui asumaan siinä samalla kylällä, eli tunnistanut ilmeisesti mut siitä kuvasta. Niin ei siitä niin kun sinänsä tullut mitään sanomista tai tälleen. Paitsi seuraavat pari viikkoa yksi niistä tyypeistä, joka siihen oli täkätty ja nähnyt sen kuvan, niin hän katsoi silleen tosi kummallisesti mua parin viikon ajan. Ja niin kuin suunnilleen naureskeli, kun tuli vastaan, mutta ei niin kuin sanallisesti ikinä ole kukaan muistaakseni ainakaan sanonut mitään. Ja en tiedä, mä en siinä tilanteessa, kun tää tyyppi tuli mua vastaan, niin en mä siinä mitenkään reagoinut tai tälleen hänen naureskeluihin tai ilmeilyynsä. Joten onneksi hänellä ei riittänyt sitten mielenkiinto jatkaa sitä ilmeilyä hirveän kauaa. Mutta muita niin kuin NS-kiusaamistilanteita ei tule nyt mieleen. Ja onko mulla vinkkejä kepparin takia kiusatuille? Mulla periaatteessa varmaan pitäisi olla tosi hyviä vinkkejä, koska mä oon itse kiusattu ihan siis keppareiden ulkopuolella. Mutta mä en oo tähän päivään mennessä oikeastaan keksinyt mitään niin kuin hyviä vinkkejä. Et se on niin paljon siitä kiusaajasta kiinni ja hänen omasta elämästään, että jos se ottaa sut silmätikuksi, niin en mä tiedä. No tietysti puhuu aikuisille tai puhuu jollekin sun kaverille, mutta mä tiedän, että se on tosi vaikeeta. Mä en oo juuri ikinä puhunut siitä kenellekään. Mä oon pystynyt olla täysin välittämättä siitä. Totta kai se on vaikuttanut muhun, mutta se, että mä en niin kun ole reagoinut siihen tilanteeseen, että siitä tää kiusaaja jollain tapaa saisi niin kun lisävirtaa. No, yksi vinkki voisi olla se, että jos sulla ei ole mitään napakkaa sanottavaa siihen, niin oot vaan täysin ignoraat sen. Koska hyvin äkkiä, jos sä sanot siihen jotain, tai että näytät, että nyt muhun niinku sattuu toi, niin se kiusaaja saa siitä niinku sellaista lisävirtaa, ja se vaan ehkä pahenee siitä. Tää on ainakin niinku mun kokemus. Aika pitkälti on joitain tilanteita saanut silleen loppumaan, että mä oon vaan täysin ignorannut. Mut joo, en mä tiedä, ei mulla ole oikeastaan mitään vinkkejä. Mä oon tosi huono antaa vinkkejä, koska mä ehkä itse olisin tarvinnut niitä vinkkejä ja mä en vieläkään tiedä niitä. Ja se, että jos on jotain somessa kiusaamista, niin tietysti estät ne henkilöt, jotka vaikka laittaa sulle jotain pahoja kommentteja tai jostain syystä kiusaa sua, niin estät ne henkilöt. Mutta joo, ei mulla oikeastaan ole mitään vinkkejä. Jos siellä joku fiksumpi katsoo tätä videota, niin kommentoikaa ihmeessä tuonne kommenttikenttään, niin saadaan apua tällaisille henkilöille, joita jostain syystä kiusataan keppareiden takia. Viimeinen näihin niin keppareihin liittyvä kysymys on, että ootko ajatellut milloin lopetat kepparit vai lopetatko koskaan?
en mä varmaan lopeta. Ehkä joskus hyvin vanhana voin lopettaa näiden tekemisen tai jotain, mutta ei niinku ole sellaista, että 5 vuoden päästä lopetan. Jatketaan niin kauan kuin niinku intoa riittää. Sitten on vielä, että top 5 lempparitekijää, jos sua ei lasketa. Mä oon ollut niin kauan ulkona kepparipiireistä, että no kyllä mä nyt välillä selaan Instagramia tälleen, ehkä enemmänkin niinku storeja, mutta en mä tiedä ketä tekijöitä on ja niinku millaisia heppoja ne tekee. Mä en suoraan sanottuna osaa nimetä, että kuka olisi mun lemppari. Ei mulla ole lemppareita, koska en tosiaan seuraile, että ketä tekijöitä on ja näin. Kyllä mä nyt tiedän joitain, mutta ei ne ole niinku mun lemppareita. Ja tässäkin mulla jostain syystä tulee vaan sellaisia niinku huonoja esimerkkejä mieleen, että ei tule yhtäkään sellaista, että toi olisi niinku mun lemppari. Joten en pysty tähän kysymykseen nyt vastata. Sitten on vielä yksi keppareihin liittyvä kysymys. Eli paljonko sulla menee rahaa kankaisiin ja muihin tarvikkeisiin? Ja tähänkään mä nyt en pysty mitään, että paljonko menee kuukaudessa tai paljonko menee vuodessa rahaa, niin en pysty sanomaan. Koska mulla on tuolla toi perusvarasto olemassa ja mä ostan oikeastaan kankaita tarvikkeita vaan sitä mukaan kun ne loppuu. Ja sit kun mä nykyään ostan aika paljon kankaita silleen tukusta, että mä ostan niitä myyntiin itselläni. Ja ehkä kankaita, mitä mä itselle ostin, niin on käyttänyt vaan jonkun 50 ehkä ja suurin siitäkin on tukikankaat. Lankoja nyt en tainnut ostaa juurikaan. Metalliosia, olisiko niitäkin about 100, mutta sekin on taas, että mä oon ostanut osan myyntiin ja sit osa omaan käyttöön. Se mitä pelkästään omaan käyttöön on ostanut, niin se on hyvin pieni siipu tosta. Mutta joo, en osaa mitään nyt tarkkoja euromääriä antaa paljonko kuluu rahaa, koska se on tosi epäsäännöllistä, että milloin mä esimerkiksi ostan ja paljonko mä ostan. Mutta suurin piirtein 100 käytin viime vuonna niihin materiaaleihin, mitä mä käytän tilareihin ja myytäviin. Sitten meillä on muutamia YouTube-aiheisia kysymyksiä. Näitä ei ole hirveän monta, mutta laitoin nämä nyt kuitenkin erikseen tähän. Usein kysytty kysymys on, että millä editoit. Tällä hetkellä mä editoin Filmoralla. Se on maksullinen ohjelma. Milloin pidät seuraavan arvonnan? No täällä YouTuben puolella mä pidän seuraavan arvonnan silloin, kun mulle tulee 20 000 tilaajaa. Ja tarkoitus on pitää ilmainen tilausheppa-arvonta. Ja sitten Instagramissa mä pidän, kun mulle tulee 15 000 seuraajaa. Että se tulee olemaan vähän pienempi arvonta, joku varustesetti tai joku tällainen ehkä. Mutta tosiaan YouTubeen tulee sitten, kun on 20 000 tilaajaa. Eli jos haluatte nopeuttaa tätä prosessia, niin kertokaa kavereille, perheenjäsenille, sumuille ja pyytäkää heitä tilaamaan mun kanavan. Ja sitten tarkistakaa tietysti, että olette itse tilannut mun kanavan, niin saadaan jossain kohtaa se 20 000 arvonta tosiaan. Millä videolla on eniten näyttökertoja? Tää mun pitää itse asiassa katsoa nyt tuolta YouTubesta. Suosituin video näyttää tällä hetkellä olevan toukokuussa 2017 julkaistu My Day 21.5. Eli sen niminen video ja silloin 269 000 katselukertaa. Sitten yksi yleinen kysymys, mitä tuli nyt tässäkin paljon ja yleensä tulee tonne YouTube-kommentteihin, että voitko tehdä tämän tai tuon tutoriaalin. Kyllä, voin tehdä. Mikäli mä en ole jo hiljattain tehnyt siitä kyseisestä varusteesta tai hepantekovaiheesta tutoriaalia, niin kyllä voin tehdä tutoriaalin. Ja niitähän saa aina ehdotella mun videoihin tai vaikka laittaa Instagramissa viestiä tai kommenttia. Niin voitte ihan mitä tahansa varustetta vaikka ehdottaa. Tai jos haluatte, että mä teen uuden videon siitä, että miten tehdään koko keppihevonen tai jostain tietystä vaiheesta, harjan tekemisestä tai jostain, niin ehdotelkaa niitä. Mä kirjoitan tosiaan aina kaikki tulleet ehdotukset ylös ja sitten mä katson sieltä aina sen, että mitä on eniten ehdotettu, niin sitten mä teen seuraavan sen tutoriaalin. Ja sitten päästäänkin tänne viimeiseen kategoriaan, eli muihin kysymyksiin, jotka siis liittyy muuhun. Eka kysymys on, että miten sulla menee ja kerro jotain viimeaikaisia tapahtumia. Niin no mulla menee hyvin tällä hetkellä. Jos nyt jotain isoja juttuja pitää kertoa, niin mainitsinkin tossa, että on ton nykyisen kumppanin kanssa muuttanut yhteen ja ollaan nyt menty kihloihin. Mulla on opinnot tuolta vailla valmiit ja ei kai mitään muuta ihmeellistä. No jos nyt pitää ihan jotain perus, niin aika pitkälti loppuvuosi meni silleen ollessa kotona ja tehdessä heppoja ja tietysti pelaillessa. Kuinka vanha oot? Mä oon tällä hetkellä tosiaan 23-vuotias, täytän tuossa kesäkuussa 24. Missä kaupungissa asut tällä hetkellä? Me asutaan täällä Seinäjoella. Mikä on sun lempieläin ja onko sulla lemmikkiä? Mun lempieläin on kissa ja no täällä kämpällä meillä ei saa olla lemmikkejä. Mutta mulla on vanhempien työnä oma kissa Mikki edelleen. Monet varmaan noilta vanhoilta videolta muistaakin Mikin saa aina välillä pyörii siinä videolla. Sitten on, että tykkäätkö oikeista hevoista ja harrastatko kautta ootko harrastanut ratsastusta?
No oikeat hepot on ihan ok, en mä nyt mitenkään erityisemmin niistä silleen tykkää tai ne ei ole niinku lempieläimiä. Ja tällä hetkellä en harrasta ratsastusta, en ole moni vuosi harrastanut, mutta pienempänä harrastin, että mä oon yhteensä 9 vuotta harrastanut niinku ratsastusta tai oikeastaan hevosia. Mutta tosiaan monta vuotta jo, jotta en ole harrastanut ratsastusta. Lempimusiikki. Tällä hetkellä tähän on vähän vaikea vastata, koska mä kuuntelen oikeastaan tosi sekalaista musiikkia ja ihan laidasta laitaan, eli suunnilleen iskelmästä metallimusiikkiin. Ehkä viime aikoina on eniten kuunnellut suomipoppia ja sitten ehkä amispoppiakin suht paljon, mutta en osaa sanoa mitään lempibiisiä tai artistia tai bändiä tai tällaista. Ihan laidasta laitaan kuuntelen. Onko sulla sleishevosia? Ja mulla ei nykyään enää ole yhtäkään sleishevosta. Mähän lapsena ja niin nuorena keräilin niitä. Et mulla oli parhaimmillaan joku 300 sleishevosta plus sit kaikki muut eläimet siihen päälle, about 100. Mutta mä oon sitten myynyt ihan joka ikisen niistä, eli mulla ei ole enää yhtäkään. Sitten on vielä, että mitä teit jouluna ja onko sulla suunnitelmia vuodelle 2023? No joulukulukihlaton kanssa vierailtiin perheellinen työnä ja sukulaisten työnä tällaista. Syötiin jouluruokaa, saunottiin, ihan perusjuttua, että ei niinku mitään ihmeellistä. Tänäkään jouluna ihan perusjoulu. Ja sitten suunnitelmia tälle vuodelle. No, isoin suunnitelma varmaan pitäisi olla, että se opinnäytetyö pitäisi tehdä. Mulla on vähän ongelmia ton aiheen kanssa, kun opettajalle ei kelpaa mikään aihe. Joten se on niin kuin hyvä, kun meillä on koko ammattikorkeakoulun ajan sanottu, että saat tehdä opinnäytetyön sellaista aiheesta, mikä sua kiinnostaa ja saat itse päättää aiheen. Ja mulla on toi aihe ollut about ykkösvuodelta asti. Mä oon siitä usein opettajan kanssa välillä puhunut ja ne on silleen jo tosi hyvä aihe ja niin kuin ehdottomasti lähdet siitä rakentaa. Mutta nyt tää opettaja, joka me saatiin tähän opinnäytetyötä meille ohjaamaan, niin hänelle ei nyt sit kelpaakaan mikään. Niin katsotaan, että mistä aiheesta sitten saan sen tai joudun sen opinnäytetyön tekemään ja milloin mä sen teen. Mulla ei tosiaan tällä hetkellä ole yhtään mitään motivaatiota edes ajatella, että mitä mä tekisin, koska joka ikinen aihe tulee bumerangina takaisin, niin ei ihan hirveästi niin kuin motivoi nyt lähteä viemään asiaa eteenpäin. Mutta ehkä jossain kohtaa tänä vuonna saan sen tehtyä. Ja sitten ei kai muita ainakaan isompia tai ihmeellisempiä suunnitelmia ole. Olisi ehkä kiva tehdä muutamia reissuja johonkin, varmaan Suomessa ihan. Nyt viime vuonna tuli sinänsä aika vähän kesällä niin kuin matkusteltua, joten ehkä ensi kesänä pikkusen enemmän voisi matkustella. Toki siis kilometrejähän kertyi, kun ajoin täältä Pohjanmaalta sinne Karjalaan tosiaan töihin. Ja no kyllä mä siellä nyt sitten kävin näitä isompia kaupunkeja, Kouvolaa, Mikkeliä ja Lappeenrantaa katsomassa, mutta en sinänsä niin kuin reissannut ihan hirveän paljon, jotta ehkä ensi kesänä vähän enemmän. En sen tarkemmin tiedä, että mihin. Mitään tapahtumia nyt ei ole tiedossa. Ehkä mennään Turmiokätilöiden keikalle tuohon, kun se on tuossa NS-naapurissa. Se on tässä keväällä muistaakseni. Mutta muuten ei ole sinänsä mitään tapahtumia tiedossa. Hötsiin varmaan, jos se taas järjestetään, niin ehkä tavoitteeksi voisi laittaa, että tein vähän enemmän keppihevosia kuin nyt edellisvuonna. Eli tein tosiaan vain 21 heppaa, niin ehkä jos nyt edes muutaman enemmän saisi tehtyä tänä vuonna. Viimeinen kysymys tällä hetkellä on, että lempitubettaja ja katsotko muita kepparitubettajia? Lemparitubettaja on varmaan Lady Ranger Gamer, eli tekee erilaisista heppapeleistä pelivideoita. Mulla tosiaan melkein koko ajan kun on koneella, niin pyörii taustalla joku video. En mä ehkä niinkään katso niitä videoita, mutta mä kuuntelen. Ja sitten katsotko muita kepparitubettajia, niin en katso. En oikeastaan jostain syystä ikinä kattonut kepparitubettajia, paitsi on tietysti omia videoita joutuu katsoa, kun editoit ja tekstität ja näin. Aikaisemmin ehkä tuli niinku katsottua jotain kepparivideoita, mutta eihän silloinkaan niinku kepparitubettajia. Ei siihen aikaan tainnut olla muita kuin mä. Mutta jotain satunnaisia kepparivideoita joskus aikanaan kattelin, mutta en niinku seurannut mitään kanavaa. Ja sekin on, että kepparivideoiden tekijöitä kyllä ehkä on jonkin verran, mutta tubettajia ei niinkään. Meiltä tosiaan loppui nyt kysymykset. Tosi paljon kiitoksia kaikille, jotka lähetti kysymyksiä, eli niitä oli mahdollista lähettää tällä kertaa Instagramissa tai sitten YouTuben puolella, eli tuolla yhteisövälilehdellä, mitähän postauksiksi niitä vissiin kutsutaan, mutta kuitenkin siellä oli myös mahdollista tällä kertaa esittää. Joten kiitos paljon katsomisesta
Ja ilman muuta, jos teille tulee jotain kysymyksiä nyt tai jatkossa, niin niitä saa aina kysyä kommenteissa. Mä pyrin aina kaikkiin kysymyksiin vastaamaan. Ja sitten ei muuta kuin vaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Se olisi siihen asti. Hei hei!